Aurinkopaneelit siinä mielessä on selkeämpi, että siellä on paneelit ja inverteri, joka siis muuttaa sen aurinkopaneeleista tulevan sähkön siihen muotoon, että se sopii kodin sähköverkkoon. Ja tässähän se ylijäämäsähkö tavallaan syötetään takaisin sähköverkkoon päin. Eli ikään kuin pyöritetään sähkömittaria väärään suuntaan, jos voi sanoa, tai toiseen suuntaan. Se on yllättävää, mutta vaikka ollaankin näin pohjoisilla leveyspiireillä, niin aurinkoteknologia, paneeliteknologia, niin pari asiaa on hyvä huomioida. Toinen on se, että niin paneelit itsessään toimii paremmin kylmässä, eli niiden hyötysuhde on parempi kuin polttavan Saharan auringon alla. Okei. Toisaalta aurinkopaneelit toimivat nimenomaan siitä, että saavat auringonvaloa. On helppoa ajatella, että siellä helmi-maaliskuussa keväthangella, kun aurinko alkaa paistaa, sää on kuulas, kirkas, niin tämmöisessä tilanteessa, vaikka aurinko itsessään on tavallaan ikään kuin alhaalla, niin kumminkin auringonvaloa heijastuu hangista, ympäristöstä ja koska on kirkas sää, niin aurinkopaneelit saavat hyvän tuoton. Helsingin korkeudella on yli 800 aurinkoista tuntia, jotka on riittävän vahvoja aurinkopaneelien toimivuuteen.